Tervetuloa seuraamaan opetusta kristityn vapaudesta, jota me käydään tänään läpi niin ensimmäisen korinttolaiskirjeen pohjalta. Mitäköhän tämä todellinen vapaus tarkoittaa? Raamattu ei anna meille suoria ohjeita, miten meidän tulisi tarkalleen jokaisessa tilanteessa toimia, vaan Jumala antaa enemmänkin Raamatun kautta meille sellaisia periaatteita, joita me voidaan soveltaa niissä erilaisissa tilanteissa, joita meillä elämässä tulee vastaan. Kristityn vapaus ei merkitse oikeutta tehdä, mitä me aina tahdotaan, vaan enemmänkin oikeutta tehdä sitä, mitä meidän pitäisi, koska se on parhaaksi meille. Seuraavaksi mä haluan sen pienen kertomuksen kautta havainnollistaa tätä asiaa meille. Kadulla käveli tämmönen mies, ja se vähän huito käsiä ja vähän venytteli siinä. Ja sitten tuli ohikulkija, ja tämä mies läimäytti vahingossa sitä ohikulkijaa kasvoihin. Ja mies, jota lyötiin, niin tämä mies raivostui kovasti ja alkoi lyödä takaisin. Ja mies sanoi, että enkö mä saa täällä kadulla voimistella niin kuin haluan. Sitten ohikulkija vastasi, että kyllä, mutta vapaus loppuu siinä, missä minun nenäni alkaa. Ja tämä pieni havainnollistus kertoo siitä, miten meidän vapautemme ei tule olla vahingollista toiselle, vaan ensisijaisesti meidän tulee tuoda kunniaa Jumalalle meidän vapaudellamme. Ja tänään tätä teemaa käydään läpi ensimmäisen korinttolaiskirjeen luvun 10 jakeen 23 33 pohjalta. Ja lähdetään liikkeelle ensimmäisestä jakeesta. Eli tämä ensimmäinen korinttolaiskirje, luku 10 ja 23. Kaikki on luvallista, mutta ei kaikki ole hyödyksi. Kaikki on luvallista, mutta ei kaikki rakenna. Kaikki on luvallista tässä kohtaa ei tarkoita sitä, että me voitaisiin tehdä vapaasti niin paljon syntiä kuin meitä huvittaa. Kaikki on luvallista on tällainen korinttilaisten käyttämä lausahdus, johon Paavali nyt haluaa reagoida. Mutta on hyvä silti muistaa, että meillä on paljon asioita myös, jotka Jumala on luonut nautittavaksi ja joista me saadaan kokea suurta iloa. Ja ne on hyviä asioita. Kun me luetaan nämä lauseet loppuun, niin huomataan, että siellä tulee tämmöiset pari sanaa. Kaikki ei ole hyödyksi, kaikki ei ole rakennukseksi. Eli kaikki ei ole hyödyksi eikä rakennukseksi. Paavali tarkoittaa ensisijaisesti näillä sanoilla sitä, että mikä on sellaista, mikä rikkoo seurakunnan yhteyttä ja sen koossa pysymistä ja kasvua. Eli tärkeää on se, että seurakunta saisi rakentua. Ja kyse ei ole siis pelkästään siitä, että mitä sinä tai minä voidaan tehdä ilman, että vahingoitetaan itseämme. Vaan meidän tulee ottaa huomioon ne kanssaihmiset, lähimmäiset, joita meidän ympärillä on. Paavalin voidaan nähdä kannattava vapauden teemaa myös siltä kantilta, että Jeesus on meidän se esikuva ja malli, jota kohti meidän tulisi mennä, vaikka tässä elämässä me ei siihen täydellisesti vielä päästäkään. Voidaan jatkaa sitten näitä jakeita eteenpäin. Ja nyt mennään sitten jakeeseen 25-27. Syökää kaikkea, mitä lihatorilla myydään, kyselemättä mitään oman tunnon vuoksi. Sillä Herran on maa ja kaikki, mitä siinä on. Jos joku, joka ei usko, kutsuu teidät luokseen ja te tahdotte mennä, syökää kaikkea, mitä on pantu eteenne, kyselemättä mitään oman tunnon tähden. Elikkä nyt katsotaan vähän, että mitä nämä jakeet oikein mahtaa tarkoittaa. Näissä jakeissa tuli esille tällainen kuin oma tunto. Oma tunto on kreikaksi synedesis, joka kuvaa ihmisen sisällä olevaa tietoisuutta siitä, mikä on oikein ja mikä on väärin. Se on sellainen moraalinen tuomitsija.
Ja se ei kysy sinulta, että onko siitä haittaa vai hyötyä, että se oman tunnon ääni nousee. Se ei myöskään liity sellaiseen rangaistuksen pelkoon, että me pelättäisiin nyt, että joku rangaistus tulee. Mutta jatketaan näitä jakeiden tulkitsemista. Itsestä ainakin tuntuisi vähän oudolta se, että nyt kipasisin kauppaa ja ostan sieltä lihaa, niin mun pitäisi miettiä, että voinko mä nyt sitä ostaa. Koska on tottunut, että ainahan mä voin ostaa lihaa. Paavali on aikaisemmin puhunut siitä, että temppelin uhriaterioista tulisi pysyä erossa. Eli ei tulisi osallistua epäjumalan palvontaan. Kuitenkin epäjumalille uhrattu liha, niin sitä vietiin tämmöisiin kauppahalleihin ja yksityiskoteihin, mistä sen ajan ihmiset osti sitä lihaa. Minkä takia nämä sen ajan uskovat miettii, että mites nyt on, voidaanko me syödä tätä lihaa. Ja nyt Paavali haluaa vapauttaa nämä kristityt ajattelemasta sitä, että onko tämä hyvä juttu. Kyllä nämä saa ostaa sitä lihaa sieltä. Liha itsessään ei ole paha, koska Jumala on pyhittänyt kaiken ihmiselle käytettäväksi. Minkä takia ihminen saa syödä hyvällä omalla tunnolla? Kristityn vapaus näkyy siis siinä, että me mietitään, mikä on yhteiseksi hyödyksi. Lisäksi on monia asioita, joita me voidaan tehdä tuottamatta kenellekään minkäänlaista harmia. Esimerkiksi tämmöinen yksinkertainen asia kuin luonto. Me voidaan käydä lenkkeilemässä luonnossa. Me voidaan ihailla Jumalan luomia erilaisia kasveja, kukkia, puita. Voidaan ihastella ihan vaan sitä maisemaa, mikä avautuu meille ikkunasta. Toisaalta me voidaan myös nauttia ruuasta. Meidän ei tarvitse miettiä samalla tavalla, että voinoinko me ostaa nyt sitä lihaa sieltä lähimarketista. Monia tapoja on, miten me voidaan nauttia myös asioista. On hyvä muistaa, että ei kannata vajota liian syvälle mustavalkoisuuteen, koska se ajaa meidät helposti lakihenkisyyteen. Ja se saa meidän elämästä sellaista ahdistavaa, ja se ei ole semmoista vapautta, ei ole semmoista sisäistä rauhaa, vaan se on sellaista suorittamista ja väkinäistä. Ja sen takia me ei pystytä nauttimaan elämästä. Omatuntokaan, niin se ei ole ehdoton Jumalan ääni. Meidän omatunto muovautuu nimittäin kasvatuksen ja sellaisten ennakkokäsityksten mukaan, minkä takia kaikilla kristityillä ei ole samanlaista omatuntoa. Jollain on herkempi ja joillain vähemmän herkkä. Mutta jos me toimitaan vastoin meidän omatuntoa, niin se alkaa vahingoittaa meidän suhdetta Jumalaan. Ja se alkaa tuhota meidän sisällä olevaa sellaista sääntöjen kunnioittamista. Ja se on kuitenkin tärkeä osa meidän ihmisyyttä. Ja sen ei olisi hyvä alkaa tuhoutua. Eli tällaisia ajatuksia vapaudesta suhteessa itseemme. Eiköhän mennä sitten seuraavaan pointtiin, eli vapaus suhteessa toisiin ihmisiin, mikä jo vähän avautukin tässä ensimmäisen pointin aikana. Ja jae 24 kuvastaa hyvin tämän pointin ydintä. Ja siellä sanotaan näin, älköön kukaan etsikö omaa etuaan, vaan toisen. Näin lyhyesti ja napakasti. Eli meidän ei tule etsiä omaa etua, vaan toisen. Mutta jatketaan sitten vielä eteenpäin. Jakeet 28 ja 30. Mutta jos joku sanoo teille, tämä on Jumalille uhrattua lihaa, niin jättäkää se syömättä hänen vuokseen, joka asian ilmaisi ja oman tunnon vuoksi. En tarkoita teidän omaa tuntoanne, vaan tuon toisen. Miksi minun vapauteni joutuisi toisen ihmisen oman tunnon tuomittavaksi? Jos minä nautin ruoan kiittäen, miksi minua herjataan siitä, mistä kiitän? Tässä Paavali nostaa esille poikkeustilanteen. Tämä raamatun kohta asettaa kristityn vapaudelle selkeät raamit. Vapauden on siis joustettava toisten ihmisten parhaaksi. Jukka Turenin mukaan tämä henkilö, joka huomauttaa uskovaa tästä lihan syömisestä, niin on pakana, eli ihminen, joka ei ole uskossa. Ja tämä perustuu siihen, että tämä pakana käyttää sanaa hierotyton, joka on tyypillinen pakanoille. Valistunut omatunto siis antaisi uskovan ihan hyvin syödä sitä lihaa, mitä tämä uskosta osaton tarjoaa.
Mutta kuten tuo sanoja pitää, mutta kuitenkin koska toi sanoja pitää sitä lihan syömistä palvontamenoihin osallistumisena, niin sen takia uskova ei tuommoisessa tilanteessa voi syödä. Pakana ei välttämättä tajua sen tarkemmin tämän uskovan puheiden merkitystä, mutta hänen omatuntonsa sisällä voi sanoa, että nyt tämä kristitty ei toimi johdonmukaisesti tämän uskovan arvoille. Katsotaan vähän näitä jakeita vielä eteenpäin. Jakeissa 29-30 hän sanottiin näin. Miksi minun vapauteni joutuisi toisen ihmisen oman tunnon tuomittavaksi? Jos nautin ruoan kiittää, miksi minun herjataan siitä, mistä kiitän? Paavali tuo esille, miten kristitty rukoilee tämmöisen pienen kiitosrukouksen ennen ruokaa. Myös uskosta osattoman luona kyläillessä. Ja Raamattu 9.2. mukaan näissä jakeissa esittyvä tämmöinen moitetta sana on enemmänkin juuri toi tommoinen herjausta. Moitetta ei tässä yhteydessä tarkoita semmoista kevyttä moitetta, vaan se on enemmänkin semmoista puhu pahaa selän takana ja siinä on vähän tämmöinen ripaus jopa Jumalan pilkan sävyjä. Ja tämä johtuu siitä, että pakana saattaa pitää huonona, että kristitty kiittäisi epäjumalille uhratusta lihasta omaa jumalaansa. Pakanalle tuossa kulttuurissa tarkoittaa sitä, että kristitty herjaa niin tämän pakanan jumalaa kuin tämän kristityn omaa jumalaansa myös. Meidän toiminnan tulisi olla siis johdonmukaista niille arvoille, joita meillä on. On tärkeää, että meidän toimintamme ei turhan vuoksi aiheuta uskosta osattomissa pahennusta, koska meidän tulisi olla hyvä esimerkki uskosta osattomille. Kuten on tullut esille, tämä ruokakysymys ei ole ihan samanlainen nykypäivänä, niin kuin Raamatun aikaa oli. Meidän aikana on kuitenkin paljon asioita, joiden avulla me voidaan olla esimerkkinä uskosta osattomille, ja joiden avulla me voidaan kirkastaa Jumalaa meidän lähellä oleville ihmisille. Yksi hyvä esimerkki on se, että me kuunnellaan, mitä ihmiset haluaa sanoa. Kuunnellaan heidän huoliansa, kuulumisia. Voidaan välillä jopa kysyä, laittaa viestillä tai soittaa tai mennä ihan vierailemaan ja kysyä, että mitä tälle ihmiselle kuuluu. Lisäksi on hyvä, että me ei esimerkiksi juoruta toisista tai puhuta pahaa selän takana, vaan puhutaan rakentavasti toisista ihmisistä. Jos sun ystävä tai tuttava alkaa puhumaan pahaa jostain ihmisestä, niin sinä voit kristittynä ja esimerkillisesti siirtää sen aiheen siihen, että alatkin puhumaan hyvää tuosta ihmisestä, josta puhutaan pahaa. Minkä jälkeen tämä, joka puhuu pahaa, niin huomaa, että nyt ei ollutkaan ihan hyvä idea tämä pahan puhuminen. Ja näin saat olla hyvänä esimerkkinä lähimmäisellesi ja saat myös puhua hyvää toisista. Jumala on myös mulle välillä avannut sellaisia tilanteita, joissa mä oon saanut kirkastaa Jumalaa. Mulla on ollut kavereita, jotka vähän teki pahuuksia. Esimerkiksi kävin kaupassa varastelemassa tuhriseiniä tämmöisiä spreimaaleilla ja muuta tällaista. Mua ei kuitenkaan itseä kiinnostanut lähteä näihin juttuihin mukaan, koska en mä nähnyt niitä hyvänä. Ei musta ne tuntunut mitenkään hyvältä, eikä mulla ollut tarvetta tollaselle pahuudelle. Mut nämä välillä nämä kaverit kysyivät, että miksi mä en tee näitä juttuja, mitä ne tekee, miksi mä en lähde mukaan näihin juttuihin. Ja mä näin, että selkeästi näistä kysyjistä, että ne arvosti sitä, että mä en lähtenyt näihin juttuihin mukaan. Ja tällä tavalla mä sain olla hyvänä esimerkkinä siitä, että mä toimin loogisesti meidän kristilliselle arvoille. Täytyy kuitenkin tunnustaa, että en minäkään aina ole ollut ihan täydellinen esimerkkitapaus. Välillä mä oon syyllistynyt esim. Vertailemaan ja kadehtiin toisiin ihmisiin ja toisaalta välillä on saattanut mennä toiseen äärilaitaan ja ajatella, että minä olen kaikkia parempi ja vähän vähättelevästi suhtautunut toiseen ihmiseen ja puhunut toisille. En ole siis läheskään aina toiminut johdonmukaisesti. Kuitenkin meistä jokainen varmasti tietää, että me ei päästä täydellisyyteen tässä elämässä. Koska jokainen meistä tekee virheitä. Mutta sen takia meidän olisi tärkeää opetella avoimuutta ja sitä, että ei peitellä virheitämme. Koska uskosta osattomat varmasti arvostaa enemmän sitä, että me ollaan rehellisiä, kuin että ne näkee, että me ollaan semmoisia kaksimoralisteja. Ja pienin askeleen kautta me voidaan oppia elämään niin, että
että vapautemme ei koidu kompastuskiveksi toisille. Mä haluan haastaa sua miettimään tänään, että mikä voisi olla se seuraava askel, jonka Jumala haluaisi muuttaa sun elämässä. Ja mieti tätä asiaa. Mikä voisi olla semmoinen askel? Pyydä oikein rukouksesta, että Jumala nostaisi semmoisen jonkun asian sun elämästä. Mitä sä voisit alkaa työstämään Jumalan kanssa. Ja niin sä saat huomata, että sä pääsetkin eteenpäin pikkuhiljaa. Välillä homma tössääkin siihen, että me halutaan se kokonaisvaltainen muutos. Just nyt, tässä hetkessä. Eikä me suostuta Jumalan prosessiin, joka veisi siihen muutokseen. Koska me ihmiset, me ei tykätä sitä prosessista. Se on inhottavaa, kun pitää prosessoida ja miettiä ja kaikkea. Ja me ei pää olla vielä ihan siinä perillä siinä, missä me haluttais olla. Jumala saattaa kuitenkin haluta pala kerrallaan kasata meidän elämää ja tehdä sitä ehjempää, minkä kautta me saatais nähdä, mitä todellinen vapaus on. Ja maistaa sitä, että Herra on oikeasti hyvä. Näin siis opimme siitä, että mitä on vapaus suhteessa toisiin ihmisiin. Viimeisenä tulee vapaus suhteessa Jumalaan. Ja tämä on kaikista tärkeintä. Luetaankin ensimmäinen korinttolaiskirje luku 10, jakeet 31 ja 33. Lisäksi mä luen vielä ton luvun 11, jakeen 1, koska se periaatteessa kuuluisi tähän jakeiden sarjaan. Syöttepä siis tai juotte, tai teettepä mitä tahansa, tehkää kaikki Jumalan kunniaksi. Älkää olko loukkaukseksi juutalaisille, älkää kreikkalaisille, älkääkä Jumalan seurakunnalle. Minäkin yritän kaikessa kelvata kaikille. En etsi omaa hyötyäni, vaan monien, että he pelastuisivat. Olkaa minun seuraajani, niin kuin minä olen Kristuksen seuraaja. Lopulta Paavali paljastaa meille, mikä meidän vapautemme taustalla tulisi todella olla? Halu tehdä kaikki Jumalan kunniaksi. Kun omaamme tämmöisen asenteen, me opitaan käyttää vapauttamme niin, että me ei vahingoiteta sillä ketään toista. Paavali myös tuo esille, että meidän ei tule olla loukkaukseksi muuten, kun hän puhuu näistä juutalaisista, kreikkalaisista ja niin edelleen. Eli hän tarkoittaa sitä, että me emme aseta estettä toisen uskovan elämään. Kuitenkin on hyvä muistaa, että Jeesus itse sanoo olevansa kompastuskivi juutalaisille ja pakanoille. Myös kristitty saattaa aiheuttaa eri tavalla ärtymistä toisissa ihmisissä, sikäli kun on Jeesukselle uskollinen. Ajatuksen ydin on siinä, että me esittäisi turhaan kompastuskiviä. Emme loukkaa toista turhaan ja toisen omaa tuntoa. Paavali joutui olemaan itsekin alkuseurakunnan aikana vähän vastarannan kiiskiä olemaan pahennuksena monille kristityille. Koska hänen edustama asia, niin se edisti loppupeleissä sitä kirkon seurakunnan ykseyttä. Kuitenkin pahennuksena oleminen tolla tavalla, se pitää lähteä Kristuksen tahdosta, eikä omasta halusta jotenkin kukkoilla ja olla semmoinen hankala. Se meidän tulee ymmärtää. Vapautemme ydin on siis siinä, että me tehdään kaikki Jumalan kunniaksi. Ja jakeiden loppuosa paljastaa, että ihmisten pelastuminen on tärkeämpää kuin meidän oma hyöty. Ja mä toivon, että tässä asiassa me voitaisiin jotenkin ottaa tämä oikein omaksemme ja innostua tästä ja saataisiin jotenkin nähdä se, miten hienoa on se, kun ihminen löytää Jeesuksen. Ennen kuin päästään loppuun, niin mä haluan jakaa tämmöisen Viktor Franklin ajatuksen. Hän on tämmöinen juutalainen, joka on ollut keskitysleirillä ja hänen läheisiä on myös kuollut siellä. Ja nyt itse ajatukseen. Me, jotka elimme keskitysleirissä, voimme muistaa ihmisiä, jotka kulkivat parakeissa lohduttaen muita, antaen pois viimeisen leipäpalansa. Heitä oli ehkä lukumääräisesti vähän, mutta he antavat riittävän todisteen siitä, että ihmiseltä ei voi ottaa pois viimeistä inhimillistä vapautta. Vapautta valita oma suhtautumisensa mihin tahansa annettuun tilanteeseen.
vapautta valita oma tiensä. Mun mielestä tämä ajatus on koskettava, koska vaikka olosuhteet menis minkälaisiksi tahansa, niin Jumalan antamaa vapautta ei kukaan voi meiltä viedä. Se on pysyvää, eikä katoavaa, niin kuin ympärillä olevat tavarat ja vallitsevat olosuhteet. Jumalan antama vapaus pysyy. Ja Jeesus kutsuukin meitä todelliseen vapauteen, joka ei ole sidottu meihin itseemme. Vapauteen, jossa me saadaan toteuttaa hänen tahtoaan ja kokee meidän elämä merkitykselliseksi. Elämään tulee monia uusia sävyjä ja värejä, kun meidän päämäärä ei ole se, että me saataisiin vaan itse nautintoa, vaan saataisiin edetä Jumalan suunnitelmassa. Tähän loppuun mä haluan vetää tiivistyksen näistä pointeista. Eli ensimmäinen oli se, että mitä meidän oma vapaus on. Meidän vapautemme on se, että me ollaan vapaita ruokasäännöistä ja semmoista pakonomaisesta lain noudattamisesta, lakihenkisyydestä, Jeesuksen kuoleman kautta. Uskovina Jumala on vapauttanut meidät myös synnin orjuudesta. Jeesus maksoi niiden kaikkien meidän pahojen tekojen hinnan ristillä. Ja siitä me saadaan tänäänkin kiittää ja ylistää häntä. Toinen ulottuvuus on se, että mikä meidän vapaus on suhteessa toisiin ihmisiin, niihin lähimmäisiin, joita meidän ympärillä on. Me emme saa oman vapautemme takia hajottaa toisen omaa tuntoa, eikä meidän tule olla esteenä toisen uskolle. Kolmas ulottuvuus oli sitten taas vapautemme lopullinen määrittäjä. Ja eka ja toka ulottuvuushan kalpenee tämän rinnalla täysin. Koska todellinen vapaus, se kumpuaa Jumalalta. Ja sen takia meidän tulisi toimia Jumalan kunniaksi. Me ollaan todella vapaita silloin, kun Jumalan on muovannut meidän asenteemme tämän ajatuksen mukaiseksi. Silloin meidän inhimillisyydestä nousevat huonot puolet jää vähemmälle, ja meidän kautta Kristus saa kirkastua muille ihmisille. Mä rohkaisen sua tänään ottamaan askeleita kohti Jumalaa. Miettimään, mikä on se juttu, jonka sä voisit tänään tehdä, että sä pääsisit vähän lähemmäs Jumalaa. Ja rukoilla todella, että Jumala avaa sen sulle. Kiitos siitä, että oot kuunnellut tämän opetuksen ja haluan toivottaa sulle oikein hyvää päivää.